Eso. Claro. Ei, tuli porukas, missä mä olin, meitä oli joku melkein 40, siinä oli 9 mopoautoa ja 4 täyttä autoa, ja sitten niitä auralaisia oli vaan Joo, no joku. niin, hei, CV, CV, CV. Kaksi täyttä autoa. Ainut sana tähän väliin vielä, että vitun mopoauto. Simunkin piti ostaa. Porukutti piti ostaa. Lasisuus. Kaksi. Mennään, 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 mennään! Okei. Pläntää, pläntää, pläntää. Tule, tule, tule! Sinne oli uni. Uni. Water steps. Älä mene! Takas. Takas, takas. Joo. Entistä. Ja että keskitys, keskitys, keskitys. Kato sitä. Kaks, mä miettisin... Vere, kun vere kukaan ei tule. Mä miettisin, että jos mentäis kolme, lasi, kaks. Ja takata, ja yksi menee vedestä. Kaks lasis. Kaks lasis. Tulee, tulee siihen. Mä mun pläni. Tän. Kolme ratkaa. Yksi tulee vaterit. Vaterit tekee. Perään luvalla, niin. Niin. Nyt kaikki vaan. Joo, water stepsit yksi. Ei oo enää. Siellä ei oo paljon. Tulee trukkihuoneesta varmaan. Joo, ei water. Arvasin, että se tulee tossa, mä näin sen aseen läpi, mutta se tuli sieltä taas. Ja ventistä, mistä? Water steps. Kolme vastaus, niin pahat on edes yrittää. No ei, tulee tuuri, jos kaikkia ei. Niin, menee taas vaihteeksi aika hyvin. Vedes yks pilaa. 81. Vedes 82. 82. Yks alhaalla. Alhaalla, kiviä. Lasi alla yks. Yks saattaa pushata. Joo, yks on vedes munkin pus. Yks on ventin, mitä pakko. Joo, mitä vittu. Uunikettus, kato, kato rampeille. Sanois tulee, sanois tulee. Ventin sulla. Ei, kato sen lasin kautta väliin. Tulkaa näin, varo. Varo, just tulee. Jaa, meni. Kolme lasi. Kolme lasi. Hyvä. Hyvä nuuti. Mä käyn vaikka taas vetäis. Vähepin, vähepin. Jatketaan vaan. Täältä tulee uissa. Laitin älä mene ihan alas. Boksi, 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 boksi. Ei oo ketään vedä. Ui. 8-3, yks vedes. Hiilo on yks. Invertil yks. Ai. Pilareista. Ui, kato se lakaa. Hiilo. Tämä on lakka. Water stepsen vieressä. Joo, kaikki menee, kaikki menee. Kaikki rampi, kaikki rampi. Venä lightning, venä, venä, venä. Venä se kaikki. Joo, mä menen lightning kans. Me mennään, mennään, lämmittää tätä. Tulee lasi. Al kaksi. Se tuli yksi. Plänttää, plänttää. Vittu sentää. Tänttää vaan. Lasis. Lasis.
lasiksi. Mä pidän water steps. Joo, mä oon se juuri. Tietysti tää water steps, et varmaan. Täällä kävi. Se on ihan täällä. Tää on täällä. Mä varoin, ettei takaa, että on. Ei ollu kautta tuolla enää jäljellä. Laitin, mennä me... vete. Kattokaa muut kaksi. Varot, et tulee nade. Oota hetki, oota. Varokaa nattiin, sieltä tulee jo. En mä pysy sinne, juoksen tuos. Lasis kaksi. Joo. Älkää haastako turkaa, älkää haastako turkaa. Uuni peräänny, älä anna. Siis peräänny. Siellä on water step 3. Siis kyl mieli vaatii. Mitä? Lasina, lasis. Mä en kuule mitään. Kolme lasia. Yksi alla. Ei kuole! Mitä vittu tää jätkää? Let's go! Varokaa naneja. Iron Man. Sattukaa ei tätä mun panostusta, vittu mä oon paska. No niin, nyt rauha sitten, hei. Water step. Paras. Tärkeä nyt vaan tii. Jätkä vaihto kahtaa aset. Kaksi siivu, tai tu saa vitu venti lähellä. Mä otin lightningin jo kaksista. Ei kuolla. Pitää näkyä paljon. Yks on siilon alla. Siilon alla kaksi. Yhtä. Lasi yksi. Lasis kaksi. Lasi kaksi. Tulee lasis. Tulee rauha. Tätä tulee tuo. Siilas tulee. Oni me. Onni. Asis oli maa. Pitäskö mun mennä nytten baseen plänttä? Kolmatta lasista. Olemmat lähti. Mulla on. Tule. Vittu kun on ostaa mä. Voi vittu. Paranatti! En mä osaa veri, ottakaa vittu. Muistakaa vedessä oli yksi. Lasissa oli yksi, tietokoneen takana. Tulee venti sulla. Hyppäs alas pilarille. Varoimpa naatti tulee, varoimpin! Ei vintu takas. Tere vaan. Joo, mennä. Mä menen pommel.
Joo, no niin. Mennä. Mä pelän niin nyt. Joo. Tuli siilasta. Ikkuna oli yksi. Joo. Alas tuli yksi. Ikkunatebokset tuli alas. Kokin takana. Onks molemmat? Anna kamera laittaa pommilla. Jos pystyy. No. Joo, hiil on tapa. Mulla on kyllä kaveri. Yksi meni rampeille päin. Yksi on takana. Ei kaukaa olla. Katti. Komolo. Kolme lasissa. Tulee. Mulla on lasissa kamera. Se oli ikkuna. Kaks lasissa. Ventruumiin meni. Venttiin meni yksi. Lasissa. Yksi lasis. Kaks lasis. Kolme lasis. Yksi keskilasis. Kaks lasis. Yksi tuli ventis tulos. Yksi vedes. Eli menkää lasissa ei joku yksi vaan. Para tuli takaa. Kaksi tulee siilasta. Toinen meni pois. Yksi lasis. Lasis yksi, nyt epäädys. Yksi lasi niitä epä. Yksi venti sulla. Tietokoneen taakse menee. Hyppäs alas. Hyppäs. Miksi se on? Tulee ventillä. Tietokoneen takana. Enkä. Tämä pläntää jo. Mä vaan pistän jos kaveri. No mä yritän. Water step se tulee. Tää trukkihuoneessa. Yks lasi. Varka trukkihuoneessa tulee. Pidä satuu jo trukkihuone. Joo. Joo, täällä on kaksi. Tässä nyt. Shiny.